yksi neljäsosa on mennyt ajasta. Eiks mä nyt näe karttaa? No niin. Hei, hieno. Your waypoint is displayed the radar. Häh? Vittu, katsotaas nyt uudestaan vii. Tämä kulkee tämä peli. Vittu saatana. Jos mulla on tässä sitten. Listen, I got these extra gas stamps. You want them, they're yours. Cheap. Yeah, all right. I'm good with that. All right, here you go. And keep your mouth shut about this, all right? Sure thing, buddy. It'll be our secret. It better be. Sitten. Vittu, lähihuoltoasema on tämä. Mennään puskien läpi. ECNR. Your radio station for the music you want and the news you need. Vitun kytät. Central Radio. Jopa joo. Classic Radio. Easy LA. The moon belongs to everyone. The best things in life are free. The stars belong to everyone. They gleam. Tämä meetteri on ihan hyvä näillä kaduilla. The flowers in spring, the robin. Nyt vähän ylinopeutta. Meetteri, nopea jarruttaa. Niin nopea tapa jarruttaa, kehittää vaan tuon päin. Money. Hey, interested in buying some gas stamps? Sure. Just keep this between you and me, all right? No problem. Just make sure you do the same. Sure. Sounds good to me. Yep. Sitten, kerkeekö tässä vielä tonne? Kerke. Nyt ainakin. Vittu sen kerkemään kun sen alleni. Jarrutaan käänny! Vittu nää tietonahtaita liukas! Ui saatan. Ui saatan. Ei, älä jää alle! Ui perkele. Sori, mun moka. Hanaa. Ui saatana.
No miksei tähän tuu sitä? Hey, interested in buying some guest stamps? Sure. Just keep this between you and me, all right? No problem. Just make sure you do the same. Sure. Sounds good to me. Yep. Mä pidän ton viikon. No mitä vittu? Kone. Miksi? Five ships have been sunk in the Gulf of Lingayen alone. The tactic known as kamikaze, where Japanese pilots, due to shortages in fuel and bullets, are bombing their planes into Allied warships. Is sure suicide for the pilots who volunteer for the grim task. Kokeillaan nyt uudestaan. The grim task. Though Allied forces are fighting back, they are still trying to figure out just how to effectively counter this desperate and horrific new form of aerial warfare. With press radio news, I'm Roel Harris. Poliisi! Oi vittu. Ei enää mä! China tää on. Kyllä tää... Hanaa! Tämä en kyllä pidä vikana paikkaan. Muualla mä en jaksais mennä enää vittu. Eikä oo paljon aikaa. Vittu. Kytät kääntyy tänne, kytät kääntyy tänne. Mikä siellä lukee? Hillwood. I got some extra gas stamps. Interested? Yeah, sure. I'm interested. All right, here you go. Fork over the dough. Sure. Here's your money. Thanks, pal. Now forget you saw me. Mitä mä nyt tota... Pitäis mun käydä kuudessa? Tulee muuten se mikki... Vittu, ollaan mikki taas päin perät. Tulee... Vittu, jos kuudessa pitää käydä, mulle tulee aika... Aika hätäinen kiire. Pätkii! Ei vittu. Perkele. Ei. Käänny nyt saatana. En mä vittu, mä en voi kerätä mitenkään. Easy LA. Joo, aika loppu. Empire Classic Radio. Lopu nyt saatana paska. Shit, it's after midnight. Okay, well, I guess that's a bust. I should go back to Joe's. Oh.
mä vien nyt tän tehtävän, sit mä voisin pitää vähän taukoa. Juomaan kahvit ja... sun muuta hässäkkää. Millainhan vaatekauppa tossa? Oho. Toi oli vahinko hiljaa. Tuu se pois siellä. I think you'll find the quality is worth the price. Tuommoinen raincoatkin on aika siisti. Vastaan tollasenkin. Vois kokeilla hän virrottaa, millainen se on. Will that be all? No tääkin aika maffi. Tää on siisti. Take care. Joo joo, mä pärjään. Perkele. Tuot pitää luopua jo autostakin, saatana. Tää on nähnyt jo... Se oli lähellä. Vitun punaiset, saatana, vitun poliisi. Joo. Voin perkele. Haluan päästä palauttamaan tähän tehtävän juomaan kahvia. En tässä pelissä juomaan kahvia, vaan minä itse. Ja tää totta kai tulee samaan suuntaan. Oho. Voi vittu! Joo. Ota nyt se saatana. Voi perkele. Speeding vehicle. 10-4. Oi perkele! Se on aina! Tule nyt vittuun sieltä autosta, saatanan vammanen paska! Jes, mä oon turvassa. Mä oon turvassa. Mä olen turvassa. Turvassa. Nyt mennään John kulmille. Mä menen syömään. Nem. Ruvetaan nukkumaan. Chapter 4. Murphy's Law. Law. Little item. Jeez. Look at this. No joke at even right. We got another job. Something really big. Stop by Freddy's tonight. Bring a piece and some lockpicks. Lockpicks. No. Okay. Kauheet vesilaskut. Komero. Joo, mutta mä lopettelen tässä tähän kohtaan. Ja jatkuu tänään tässä ehkä myöhemmin. Morjes.